olen Söyle Niinikoski ja toivotan teidät tervetulleeksi juhlistamaan Joutsan uudistettua lukiota. Juhlamme alkoi Joan Sibeliuksen kappaleella 6, jonka meille pianolla esitti Annika Lauttala. Seuraavana kunnanjohtaja Harri Nissisen tervehdyssanat. Arvoisa kansanedustaja, rehtori, hyvät juhlavieraat. Joutsan kunnan puolesta toivotan kaikki juhlavieraat uudistettuun ja nykyaikaiseen koulutaloon. Entisenä koulumiehenä ja opetusalan ammattilaisena minulla on mieluisa tehtävä toivottaa teidät varsin harvinaisen tapahtumaan täysin peruskorjatun koulurakennuksen vihkiäisiin. Joutsan kunnalla on ollut onnea ja myös sinnikkyyttä, kun se on päästy Lääninhallituksen koulurakennusten peruskorjauslistalle. Kun lukion peruskorjauksen rahoitus varmistui, kunnan valtuusto hyväksyi lukion hankesuunnitelman 9. lokakuuta 2006. Koulukeskuksen peruskorjauksen suunnitteluryhmään nimettiin minut puheenjohtajaksi ja jäseniksi Terttu Hentinen, Ari Solatie, Pekka Huikko, Martti Kuitunen, Jorma Mäkinen, Sami Lahti, Seppo Degerman ja Antero Korhonen. Peruskorjauksen arkkitehtisuunnittelijaksi valittiin arkkitehtitoimisto Pekka Paavola Oy, LVI-suunnittelijaksi LVI-insinööritoimisto Pikki Oy, sähkösuunnittelijaksi Juha Kangasderi Oy ja rakennesuunnittelijaksi Kontrolltiin Oy. Suunnittelutyö eteni joutuisasti, mistä kiitokset suunnittelijalle, suunnittelijoille ja suunnittelutoimikunnalle. Myöhemmin kunnanhallitus päätti valita lukion urakoitsijan. Rakennusurakka annettiin joutsalaiselle insinöörityö Hentiselle, sähköurakka ja RV-työ Tekmannin Oylle sekä IA-urakka KS Kitek Oylle. Valtion avustusta hankkeelle haettiin ja myönnettiin 50% kustannuksista yhteensä noin 1,5 miljoonaa euroa. Kunta varasi lisäksi noin 200 000 euroa lukion kalustamiseen ja varustamiseen. Joutsan lukion peruskorjaus valmistui suunnitelusta aikataulusta hieman etuajassa, vaikka työskentelyaikaan sattui poikkeuksellisen sateinen kesä. Hyvät juhlavieraat, koulujen peruskorjaukset ovat harvinaista herkkua kunnilta. Koulurakennukset ovat usein suurien peruskorjausten tarpeessa pääosin sisäilmaongelmien vuoksi. Kouluja myös nykyaikaistetaan varustukseltaan nykykoulun vaatimusten mukaiseksi. Joutsassa olemme olleet onnekkaita, kun sekä lukion että yhtenäisen peruskoulun peruskorjaukset ovat päässeet valtionavustuslistalle. Kun lukion peruskorjaus valmistui, voimme olla enemmän kuin ylpeitä ajanmukaisista koulutiloista. Kunta panostaa näyttävästi lukion kehittämiseen muun muassa antamalla opiskeluvälineeksi kannettavat tietokoneet kaikille opiskelijoille ensimmäisenä kuntana koko maassa. Lisäksi vastavalmistunut liikuntahalli houkuttelee opiskelijoita Joutsaan ympäristökunnista lukiomme hyvien vapaa-ajan harrastusmahdollisuuksien vuoksi. Joutsalla kuntana menee tällä hetkellä varsin hyvin. Asukasmäärämme on pysynyt kutakuinkin ennallaan ja kuntaliitossopimuksessa asetimme tavoitteeksi väkimäärän lisäämisen 500 henkilöllä. Keski-Suomen työllisyystilastoissa olemme yleensä 3 parhaan joukossa. Joutsan ja Leivonmäen kuntaliitoksen myötä saamme yhdistymisavustusta noin 3,7 miljoonaa euroa, josta valtaosa käytetään talouden tasapainottamiseen. Joutsa on tulevaisuushakuinen kunta, mitä osoittaa koulujen peruskorjaukset, liikuntahallin rakentaminen sekä lukuisat elinkeinohankkeet. Joutsalaisten kannalta tärkeä nelostien perusparannus alkaa häämättää 2 vuoden päässä. Hyvät kuulijat! Lukiot uudistuvat voimakkaasti lähitulevaisuudessa. Muutoksia aiheuttaa muun muassa se, että lukiot ovat yhä kiinteämpi osa toisen asteen nuorisokoulutusta. Kaupungissa tämä merkitsee keskitetympiä palveluja. Maaseudun sen sijaan lukio on edelleen yleissivistävänä kouluna vetovoimatekijä. Lukioiden yhteistyö ammatillisen koulutuksen kanssa lisääntyy myös. Tämä näkyy muun muassa kädentaitojen korostamisessa erilaisissa hankkeissa, opettajien yhteiskäytössä yleissivistävissä aineissa sekä työelämäyhteydessä.
Myös lukioiden ja korkeakoulujen yhteistyö tiivistyy entisestään. Lukiot kansainvälistyvät hurjaa vauhtia ja ottavat käyttöön verkko-opetuksen rajattomia mahdollisuuksia. Eräänä esimerkkinä on vaikkapa oma kokemukseni muutaman vuoden takaa, kun olin Kanadassa ja pidimme tietoverkkojen ja videoneuvottelun välityksen yhteyttä Jyväskylään ja silloiseen opetusministeriin. Lukioiden oppilasaines on valtavasti erittäin hyvää, mutta oppilaanohjauksen tarve kasvaa ja osa opiskelijoista tarvitsee nykyisin erityistä tukea. Opiskelijat pyritään kohtaamaan yksilöinä, mikä asettaa haasteita erityisesti kaupunkien suurlukioille. Pienten maaseutulukioiden vahvuus onkin mielestäni opiskelijoiden yksilöllisessä opetuksessa ja ohjauksessa. Lukiot antavat edelleen vahvan yleissivistävän pohjan ja valmistavat ylioppilastutkintoa. Nykylukiossa opiskelijat saavat yleissivistävän perustan lisäksi yksilöllistä ohjausta esimerkiksi taidekasvatuksessa, draamassa, ympäristöasioissa ja hyvinvointiin liittyvissä asioissa. Arvoisa juhlayleisö. Joutsan lukio on meille joutsalaisille erityisen tärkeä. Suunnittelutoimikunnan puheenjohtajana kiitän vielä kerran suunnittelutoimikuntaa, suunnittelijoita, rakentajia ja peruskorjauksen rahoittajia. Peruskorjaus valmistui viime marraskuussa ja koulu on ollut koulukäytössä jo noin puolen vuoden ajan. Uusittu koulurakennus on otettu hyvin vastaan ja käyttäjät ovat olleet tyytyväisiä opiskelu- ja työskentelytiloihin. Tänään on aika juhlia uudistetun lukiotalon käyttöönottamista. Hyvä juhlayleisö, tervetuloa peruskorjatun Joutsan lukion pitkiäisjuhliin. Ja luen tässä lopuksi myös Länsi-Suomen lääninhallituksen terveydyksen. Heiltä ei päässyt tähän juhlaan edustajaa, mutta he ovat lähettäneet sähkeen, jossa esittävät parhaimmat onnittelut Joutsan lukion pitkiäisjuhlan johdosta sekä toivottavat parhaita menestystä tulevaisuuden haasteissa. Alueyksikön päällikkö sivistystoimen tarkastaja Kangasoja ja sivistystoimen tarkastaja Lää Kojala. Seuraavana kuulemme lukiolaisten harmonikkamusiikkia. Mervi Monto ja Johanna Vilkman esittävät M. Jäppilän kappaleen Iltatuulen viesti. Harmonikkamusiikin jälkeen kuulemme opetushallituksen johtokunnan puheenjohtajan kansanedustaja Aila Paloniemen juhlapuheen.
juhlayleisö, lämmin kiitos kutsusta tulla puhumaan aivan upeasta peruskorjatun koulunne vihkiäisjuhlaa. Tämä on todellakin harvinaista herkkua myös kansanedustajalle. Tulevaisuuden koulutuspolitiikkaamme leimaa voimakas ikäluokkien supistuminen ja globalisaation mukanaan tuomat jatkuvat muutokset. Nämä muutokset aiheuttavat merkittäviä haasteita koulutuspalvelujemme kehittämiselle, laadulle ja saatavuudelle. Perusopetuksessa olevien lasten määrä on jo kääntynyt laskuun. Toiselle asteelle siirtyvien lukumäärässä vastaava muutos näkyy muutaman vuoden kuluttua. Vuonna 2012 peruskoululaisia arvioidaan olevan yli 30 000 vähemmän kuin viime vuonna. Vuoden 2012 jälkeen ikäluokat kääntyvät jälleen kasvuun. Ja vuonna 2025 peruskouluikäisiä on suurin piirtein saman verran kuin nyt. Väestökehityksen alueelliset erot ovat isoja ja siksi koulutuspolitiikan keskeinen haaste onkin turvata koulutuksen tasavertainen saavutettavuus ja laatu koko maassa. Jokaisella lapsella ja nuorella on oikeus laadukkaaseen opetukseen asuinpaikasta riippumatta. Meidän koululaitoksemme ja koululaisten saavutukset herättävät ansaittua ihailua maailmalla, mutta hyvät tulokset eivät yllä ihan kaikkeen. Muun muassa kansalais- ja demokratiakasvatuksessa meillä on toivomisen varaa. Monet aktiivista kansalaisuutta osoittavat tunnusluvut ovat laskeneet meillä jo pitkään. Enemmistö suomalaisista kokee, että he eivät voi vaikuttaa yhteiskunnan päätöksentekoon, että edustuksellinen demokratia ei koske heitä. Olenkin esittänyt kansalaistaidon palauttamista oppiaineeksi kouluun. Nykyinen kansalaistaitojen opetus oppilaanohjauksen tunneilla ja yläkoulussa ei mielestäni pysty vastaamaan aktiivisen kansalaisen kasvattamishaasteeseen. Kodeissa ja kouluissa, järjestötyötä unohtamatta, annetaan pohja ja esimerkki lapsille ja nuorille, miten toimia aktiivisena yhteiskunnan jäseninä. Osallistumista ei kokonaan opita kirjoista, se opitaan osallistumalla. Avainasioiksi ovatkin nousseet oppilaitosten toimintakulttuuri, oppilaskuntatoiminta, kerhotoiminta, yhteistyöjärjestöjen kanssa sekä yhteisöllisten oppimismenetelmien, muun muassa opintokerhojen kehittäminen. Näillä eväillä myös kouluviihtyvyys paranisi. Myös taito- ja taideaineiden sekä taidekasvatuksen roolin vahvistamista jo varhain, jo ennen tätä lukioikää, jopa varhaiskasvatuksessa peruskoulussa olen pitänyt äärimmäisen tärkeänä. Se on tärkeää paitsi oppimisen, myös onnistumisen kokemusten näkökulmasta. Jokaisen on voitava pärjätä jossain aineessa. Pelkkä mekaaninen teorian kaataminen koululaisen päähän ilman mielikuvaoppimisen mahdollisuutta ei mielestäni johda hyvään lopputulokseen. Oppiaineiden integrointia ja yhteistyötä olisi myös voitava lisätä. Hyvät kuulijat, erikoistuminen, verkottuminen sekä kansainvälistyminen ovat avainasemassa, kun maamme kattavan koulutusjärjestelmän tulevaisuus turvataan koko ajan muuttuvassa toimintaympäristössä. Oppilaitosten yhteistyö, etä- ja verkko-opiskelu lisäävät lukiokoulutuksen saavutettavuutta ja opintojen monipuolistamista. Viime aikoina on kuulunut huolestuneita ilmauksia suomalaisten kielten opetuksen romuttumisesta. Englannin kielen asema A-kielenä on vahvistunut edelleen, ja se näkyy ruotsin, saksan ja ranskan kielten tarjonnan vähenemisenä ja jopa lakkautuksena. Monikulttuurisessa ja kansainvälisessä maailmassa toimiminen ja työskentely edellyttää, että osaamme myös muita vieraita kieliä kuin englantia. Monipuolinen kielitaito ja vieraiden kulttuurien ymmärtäminen on aivan keskeinen tekijä tämän päivän ja tulevaisuuden työmarkkinoilla. Väestön ikääntymisen myötä työikäisen väestön määrä supistuu ja työvoiman riittävä määrä työmarkkinoilla on yksi suurista haasteistamme tulevaisuudessa. Meidän on sopeuduttava ja sopeutettava kaikki toimemme yhteiskuntamme rakennemuutokseen. Taannoin julkaistun koulutuspoliittisen selonteon mukaan nuoremme olisi saatava työelämään keskimäärin vuotta nykyistä aikaisemmin ja työssäoloajan pitäisi pidentyä 3 vuodella loppupäässä. Tuon tavoitteen saavuttaminen edellyttää, että siirtymät koulutukseen ja työelämään tapahtuvat sujuvasti ja kattavasti ja että nykyistä suurempi osa nuorista siirtyy työelämään ammatillisen tai korkeakoulututkinnon suorittaneina.
Toisen asteen koulutus lukiossa tai ammatillisessa oppilaitoksessa on tänä päivänä koulutuksellinen vähimmäisvaatimus kaikille suomalaisille nuorille. Tällä hallituskaudella valmistellaan toimenpideehdotukset lukiokoulutuksen kehittämiseksi. Julkisuudessa on paljon keskusteltu lukion heikkouksista ja lukion vahvuuksista. Keskustelun keskiössä on ollut muun muassa luokattomuus. Luokattomuuden kritiikki on kohdistunut opinto-ohjauksen riittämättömyyteen, opintojen venymiseen, yhteisöllisyyden heikkenemiseen sekä opintojen pirstoutumiseen. Luokattomassa lukiossa opiskelijalla itsellään onkin paljon vastuuta opintojen etenemisestä. Ylioppilastutkinnon hajauttaminen vaikuttaa opintoaikoihin myös. Tuoreet tilastot kertovat, että vain viidesosa kokelaista kirjoittaa kaikki aineet kerrallaan. Opiskelijan kurssimäärällä ei ole koulussa asetettu enimmäisrajaa, eli osaltaan pidentymiseen vaikuttaa myös laaja opinto-ohjelma. Lukiolaiset käyvät tietysti myös yhä enemmässä määrin töissä, ja sekin tietysti vaikuttaa koulutuksen kestoon. Toisen asteen opinnot on suunniteltu laajuudeltaan 3-vuotisiksi. Lukiossa on viime vuosina tehty paljon töitä sen eteen, että vuosituhannen vaihteessa pidentyneet opintoajat on saatu kuriin. Vuoden 2004 jälkeen nuorten yli 3 vuotta lukioon käyttävien opiskelijoiden määrä on laskenut 16,4% 13,9%. Valtion taloudellisessa tutkimuskeskuksessa jokin aika sitten tehdyn tutkimuksen mukaan lukio-opinnoissa kannattaa pyrkiä 3 vuoden opiskeluaikaan. Sen mukaan ylioppilaskirjoitusten tulokset näyttävät olevan heikompia lukioissa, joissa keskimääräinen opiskeluaika oli pidempi. Ylioppilaskirjoitusten hajauttaminen ei myöskään näytä parantavan suorituksia. Tutkimuksen mukaan nimittäin mitä harvempaan tutkintokertaan osallistui, sitä parempia olivat ylioppilaskirjoitusten tulokset. Hyvä juhlayleisö, osa opiskelijoista tarvitsee lukion suorittamiseen yli 3 vuotta eri syistä, ja suomalaisen lukioon pitää jatkossakin kuulua valinnaisuus ja mahdollisuus opintoajan vaihteluun. Silti päätavoite on, että lukio pääsääntöisesti suoritetaan tavoiteajassa. Tätä edesautetaan parhaiten panostamalla opinto-ohjaukseen ja oppilashuoltoon. Hallitusohjelmassa kiinnitetäänkin huomiota oppilaan saamiin tukitoimiin ja opinto-ohjauksen saatavuuteen. Nuorten pitää saada tasapuolista tietoa kaikista tarjolla olevista jatkokoulutusmahdollisuuksista. Koulupudokkuutta voidaan vähentää kiinnittämällä huomio ja riittävät tukitoimet erityisesti koulutustasolta toiseen siirryttäessä, eli niin sanottuihin koulutuksen nivelvaiheisiin. Viime keväänä julkaistiin Suomen opinto-ohjaajien selvitys, jonka tulokset lukion opinto-ohjauksen määristä ovat huolestuttavia. Peräti joka kolmannessa kyselyyn vastanneessa lukiossa ei ole pakollista opinto-ohjauksen kurssia koulun kurssitarjottimella. Valtakunnallista syventävää kurssia ei ole tarjolla 36% kouluista. Suomen lukiolaisten liiton ja opiskelijajärjestöjen tutkimussäätiö Otuksen yhdessä julkaisema lukiolaisten hyvinvointitutkimus 2007 palottaa osaltaan ohjaus- ja neuvontapalveluiden suurta merkitystä lukiolaisille. Eduskunnan sivistysvaliokunta on linjannut, että yhdellä päätoimisella opinto-ohjaajalla voi olla enintään 250 opiskelijaa. Opinto-ohjaajien täydennyskoulutuksen ja opinto-ohjaajakoulutuksen lisäyksen tarpeesta me olemme varmasti kaikki yksimielisiä. Panostus nuorten ja opiskelijoiden hyvinvointiin ja terveyteen on tärkeää heidän tulevaisuutensa ja työkykynsä kannalta. Stakesin kouluterveyskyselyjen mukaan nuorten parantuneet elinolot ja terveystottumukset eivät valitettavasti näy kovinkaan paljon terveydessä. Nuorten masentuneisuus ja kouluuupumus ovat varsin yleisiä. Lukiolaisten hyvinvointitutkimuksen tulosten perusteella joka 3. lukiolainen kokee päivittäin fyysisiä oireita. Keskivaikeaa tai vaikeaa masentuneisuutta oirehtii 14% lukiolaistytöistä ja 7% lukiolaispojista. Masentuneesti oirehtivista lukiolaisista noin puolet kärsii päivittäin vähintään 2 fyysisestä oireesta. Eri hyvinvoinnin osa-alueiden ongelmat valitettavasti kasautuvat pahoinvoivalle vähemmistölle,
lukiolaisten enemmistön hoidessa hyvin. Kilpailun koveneminen, uudet osaamis- ja menestymisvaatimukset koko yhteiskunnassa eivät voi olla heijastumatta myös koulumaailmaan. Aikuisten väsyminen työelämässä, epävarmuus tulevaisuudesta, ne ovat suorassa yhteydessä nuorten hyvinvointiin. Lapset ja nuoret, valitettavasti, ovat jääneet suorituskeskeisessä yhteiskunnassa hiukan syrjään. Vaikka maassamme on loistava päivähoito- ja koulujärjestelmä, vastuu kasvatuksesta, hoivasta ja huolenpidosta kuuluu meille vanhemmille. Noin joka kymmenes oppilas kuitenkin kokee tänä päivänä, ettei saa apua koulunkäyntiin kotoa eikä koulusta. Ei ole kenenkään etu, että maamme tuleva työvoima on jo valmiiksi väsynyttä ja ennenaikaisesti loppuun palannutta. Jotta nuortemme hyvinvoinnin edistäminen todella toteutuisi, työssä on oltava mukana vanhempien ja koulun lisäksi myös ulkopuolisia tahoja, kuten nuorisotoimi ja erilaiset kansalaisjärjestöt. Hyvän elämän rakennuspuita ovat terveys, sosiaaliset suhteet, toimiva ja turvallinen elinympäristö sekä mielekkääksi koettu elämä. Meillä aikuisilla, vanhemmilla, vaikuttajilla ja päättäjillä on äärimmäisen tärkeä tehtävä ja tavoite olla tukemassa ja auttamassa, kun uusi sukupolvi rakentaa tulevaisuuttaan ja hyvää elämää. Tällä hetkellä suomalaiset nuoret aloittavat yliopisto- ja korkeakouluopiskelunsa eurooppalaisia nuoria myöhemmin ja, kuten sanoin, valmistuvat vanhempina. Positiiviset välivuodet ja vastuullinen vapaus ovat itsensä kehittämistä. Jos haluttu jatko-opiskelupaikka jää heti ylioppilastutkinnon jälkeen saamatta, opinto-ohjauksella voidaan auttaa nuorta löytämään ja suorittamaan opintoja välivuonna opiskelun tai työkokemuksen kautta ja siten hankkimaan vaadittua tietoa ja osaamista tulevaan jatko-opiskeluun. Sitä vastoin niin sanotut turhat välivuodet, kukahan ne muuten määrittelee, tulevat kalliiksi sekä yksilölle että yhteiskunnalle. Välivuosi voi mennä hukkaan, ellei nuori saa toivomaansa ja tarvitsemansa tukea ja ohjausta jatko-opintoja tulevaisuuden suunnitelmille. Yhteiskunnan monimuotoisuus, koulutusjärjestelmän ja työelämän muuttuminen entistä vaativammaksi ja monimutkaisemmaksi on meille kaikille suuri haaste. Elinikäinen oppiminen, työelämän ja opiskelun limittyminen koko elämän kaarelle ja mahdollisesti jopa ammatin vaihtaminen ovat tosiasioita tämän päivän ja tulevaisuuden työmarkkinoilla. Jotta näihin haasteisiin voimme vastata, on ensiarvoisen tärkeää kiinnittää huomiota jaksamiseen, ennaltaehkäisevään terveydenhuoltoon ja opiskelijaterveydenhuollon saatavuuteen. Myös opettajien ja muun henkilökunnan hyvinvointiin ja jaksamiseen on kiinnitettävä paljon entistä enemmän huomiota. Viime talvena opettajalehden kyselyssä 2 opettajaa 3 kertoo harkinneensa alan vaihtamista. Jotta meillä riittää jatkossakin päteviä ja motivoituneita opettajia, on opettajien työolosuhteiden oltava tietysti kunnossa. Oman ammattitaidon ylläpitäminen ja kehittäminen on opettajan oikeus ja velvollisuus. Samoin oppilaitosten johtaminen on vaativaa työtä ja edellyttää uusilta rehtoreilta tietoja, taitoja ja valmiuksia, joita opettajien peruskoulutus ei riittävissä määrin anna. Opettajien täydennyskoulutuksesta huolehtimisesta säädetään tällä hallituskaudella velvoite koulutuksen järjestäjille. Tehtävä lakiuudistus valmistellaan yhteistyössä koulutuksen järjestäjien ja työmarkkinaosapuolten kanssa. Tältä keväältä ylioppilaskirjoitukset ovat ohi ja kokelaat odottavat kirjoitustensa tuloksia. Ylioppilastutkinto antaa ryhtiä lukio-opintoihin. Se on kansallinen laatustandardi, jonka puolueettomuuteen ja tuloksiin luotetaan. Ylioppilastutkinnon sisältöjä ja rakenteita on kehitetty koko ajan lukiomuutosten rinnalla. Viimeisimmät tutkinnon uudistukset kohdentuivat äidinkielen ja reaaliaineiden kokeisiin. Ylioppilastutkinnon on mitattava entistä paremmin, ovatko opiskelijat omaksuneet lukion opetussuunnitelman mukaiset tiedot ja taidot ja saavuttaneet tavoitteiden mukaisen riittävän kypsyyden ja jatko-opintokelpoisuuden. Tutkinnon koesuorituksissa ei vielä hyödynnetä riittävissä määrin teknologian mahdollisuuksia. Ylioppilastutkinnon kehittämistarpeita sekä mahdollisuuksia hyödyntää tietoteknisiä välineitä tutkinnon suorittamisessa selvitetään tämän hallituskauden aikana.
Tavoitteena on myös hyödyntää nykyistä paremmin ylioppilastutkintoa korkeakouluopintoihin haettaessa. Esimerkiksi uudistunutta ainereaalia ei ole valinnoissa huomioitu riittävästi, vaikka mahdollisuus kokeiden käyttöön osana valintoja useiden aineiden osalta onkin olemassa. Koulutuksen nivelvaiheisiin käytetyn ajan tehostamiseksi tämä olisi tärkeää. Tammikuussa julkaistujen tietojen mukaan vain 42% uusista ylioppilaista jatkoi suoraan koulutuksessa. Hyvä juhlayleisö, hallituksen tavoite on maaseudun säilyttäminen asuttuna ja elävänä. Maaseudun elinvoimaisuuden ja palveluiden turvaamisessa tarvitaan nuoria. Maaseudun nuorten yrittäjyyttä ja työelämävalmiuksia luvataan edistää tämän kauden hallituskauden aikana. Myös koulujärjestelmän on entistä paremmin pystyttävä tukemaan työn syntymistä Suomeen. Menestyvä yritystoiminta luo työpaikkoja. Lukiokoulutuksessa yrittäjyyttä on kehitetty erilaisilla pilottihankkeilla. Opetussuunnitelmassa yrittäjyys on sisällytetty aihekokonaisuutena opetukseen. Yrittäjyyskokonaisuuksia voidaan myös lisätä lukion soveltaviin kursseihin. Ja hienoa tietysti on, että hallitusohjelmassa on luvattu parantaa opintososiaalisia etuja ja niitä on nyt parannettu ja parannuksia tulee. Opintotuen vapaan tulon rajaa korotettiin vuoden alusta 30% ja opintorahaa korotetaan 15% syksyllä 2008. Näillä toimilla tietysti halutaan tukea päätoimista opiskelua sekä tutkintojen suorittamista tavoiteajassa. Hyvä yleisö, tulevaisuuden haasteet saavat nyt hetken odottaa, sillä nyt on juhlan aika. Mä toivotan menestystä ja onnea teille kaikille ja koulutyölle tässä uudessa peruskorjatussa lukiossa. Mä toivotan etsimisen, löytämisen, onnistumisen ja yhteisöllisyyden riemua tässä upeassa ympäristössä. Kiitos. Seuraavaksi näemme lukion opiskelijoiden viihdyttävän tanssiesityksen. Opettajansa Urku Hämäläisen johdolla opiskelijat ovat harjoitelleet koreografian mukana varten ja ovat vihdoin valmiita esittämäänsä. Olkaa hyvä. Thank you.
Tarkoituksena on nyt lukion ja tutkijan yhteispoimin mennettävää sitä kylmäkaavaa. Nykyiset vaiheet on meillä aikaisemmin. Minä olen tehnyt tässä kevään aikana työtä sitä tavalla, että olen tutkinut eettisiä pöytäkirjoja, vuosikertomuksia ja niin edelleen. Ja sieltä etsin erilaisia asioita. Näytti käyvän sillä tavalla, että mitä enemmän minä etsin, sitä enemmän minä löysin. Ja minä kirjoitin puhettani, kirjoitin ja painoin paremmin. Kunnes sitten kuitenkin sain sen, että pakko ottaa tarvitsen. Monet kielot. Mutta tarkoitus oli, että koulun kotisivuille sitten laitettaisiin tässä lähivaiheilla tekemättäisiin toistaiseksi. Tämä esitelmäni aihe on oppikouluopetuksen vaiheessa joulisessa 1900-luvulta vuoteen 2008. Ja alavaiheessa. Ja hyvässä historiikassa aina lähdetään menneistä ajoista. Jo 1800-luvulla oli nykyllä olemassa asiakirja. Kansanopetus oli 1860-luvun puolivälissä. Seuraavassa kiertokoulua käytiin ja joutui vanhemmaksi pistämään lapsista oppikouluun. Joutsassa, samoin kuin muualla, varsinainen kansakouluopetus alkoi 1869. Ja vuosisadan vaihteeseen tultaessa Joutsassa oli jo melko kattava kouluverkko. Kouluikäisiä lapsia oli 1979, josta noin 13 todennäköisesti kävi oppikoulua jossain muualla, joko Heinolassa, Mikkelissä tai Jyväskylässä. 1900-luvun alussa alettiin täällä Joutsassakin viritellä ajatusta oppikoulun saamisesta kuntaan. Ja niinpä 1900-luvun alkuvuosina perustettiin täällä Joutsassa yhteiskoulurahasto, jota erityisesti kartutettiin viikoittaisten ompeluseurojen toimesta. Ja niitä ompeluseuroja oli vuosittain aika monta. Ja silloin vuosittain vaihteessa tämän oppikouluasian herättäjänä ja alullepanijoina olivat silloinen seurakunnan kanttori Kaarlo Kartio, maanviljelijä Aksel Lehtinen sekä kunnallislautakunnan esimies Antti Pura. Oli siellä muitakin nimiä mainittu, mutta nämä tulivat mieleen ensimmäisenä. Oppikouluahan ei tietenkään tuolloin vuosikaan alkupuolella vielä Joutsaan saatu, mutta se oppikouluhanke jäi itämään. Ja tässä lainaan tekstiä, joka on sitten Antti Hossolan tekstiä alkujaan. Hän arvioi tätä asiaa näin, että aito hämäläiseen tapaan, mitä se aito hämäläinen tapa Joutsassa on, tarvittiin yli 3 vuosikymmentä vielä ennen kuin oppikouluasia virisi uudelleen täällä. Sysmässä ja Kangasniemellä oli jo 1920-luvulla perustetut oppikoulut ja
onneksi helpottivat myös joutsalaisten mahdollisuuksia saada lapsensa oppikouluun. Oppikouluasia täällä Joutsassa nousi uudelleen esille sodan jälkeen, eli välirauhansopimuksen jälkeen 1944. Silloinen kunnallislautakunnan puheenjohtaja Frans Temisevä ja lehtori Antti Hossola ryhtyivät ajamaan tätä asiaa. Tästäkin olisi monta mielenkiintoista asiaa, mutta en sen pitempään. Ja niin sitten vuonna 1945 perustettiin tuolla Jukolan salissa Joutsan yhteiskoulun kannatusyhdistys. Ja tähän yhdistykseen liittyi välittömästi, niin kuin pöytäkirjoista on nähtävissä, 37 jäsentä ja kannattajajäseniä saatiin suurin piirtein saman verran. Ja silloin johtokunnan puheenjohtajaksi valittiin Frans Temisevä ja rahastonhoitajaksi kamreeri, pankinjohtaja Armas Pekkonen. Antti Hossola muuten kirjoitti koulun 25-vuotishistoriikissaan Armas Pekkosesta seuraavaa. Tämä on meidän nykypolviikin syytä tietää. Armas Pekkosen panosta koulun hyväksi on vaikea kyllin korkealle arvostaa. Hänen ansiostaan koulun talous on pysynyt aina vakaana. Ja minusta se oli aika merkittävä asia. Kun sitten vihdoin se niin sanottu peruspääoma, joka oli määritelty miljoonaksi markaksi, saatiin kasaan, se mahdollisti perustamisluvan saannin ja perustamislupa saatiinkin 25.4.1946. Ja niin sitten Joutsan yhteiskoulu aloitti 1.9.1946 rukoushuoneen salissa ja Riuttalan talon tyhjäksi jääneessä voimistelusalissa, talossa. Toiminnan ja voimistelusalin oli kunnan omistukseen tullut Jukolan sali. Muuten tällainen pieni yksityiskohta mainittakoon tässä, että kannatusyhdistys esitti, että kunta, siis Joutsan kunta, anoisi oppikoulun perustamisluvan. Siinä tilanteessa kunta ei kuitenkaan ollut jostain syystä halukas hoitamaan asiaa ja näin ollen kannatusyhdistys vastasi sitten yhteiskoulun toiminnasta aina 1970-luvun peruskoulujärjestelmään siirtymiseen asti eli vuoteen 1974. Ihan muutama maininta opettajakunnasta ja koulun toiminnasta. Rehtorina toimi filosofian maisteri Antti Hossola, ja siinä oli muitakin opettajia. Esimerkiksi Armas Pekkonen oli koulun ensimmäisiä opettajia. Siinä oli kirkkoherra Arvi Pulli ja niin edelleen. Ja sen jälkeen opettajia on ollutkin sitten yhteiskoulun palveluksessa runsaasti. Oppilaita oli ensimmäisen 3 vuoden aikana muuten 89, ja siitä tilanne alkoi sitten muuttua vähitellen. Ja aineelliset edellytykset varmasti olivat aika heikot tuohon aikaan. Kansakoululta lainattiin opetusvälineitä niin edelleen. Ja ompeluseurojen merkitystä ei ole syytä väheksyä. Tässä nimittäin ompeluseura näytteli taas keskeistä osaa Joutsan yhteiskoulun toiminnassa. Koulun hyväksi on toiminut ompeluseura, jossa naiset ovat valmistaneet erilaisia käsitöitä, arpajaiskoitoksia. Miehet tehneet opettajan huoneeseen pöydän, kirjakaapin, karttatelineen sekä kokoelmahuoneeseen kuvataulu-orven. Ja sitten myöhemmin vielä juhlasalin penkit, että siinä olisi meillä nykyajan opettajilla oppimista. Ja ensimmäiset keskikoulun suorittaneet pääsevät Joutsan yhteiskoulusta vuonna 1949. Heti alusta lähtien, silloin 40-luvun puolivälissä, pidettiin itsestään selvänä, että jossain vaiheessa koulua joko laajennetaan ja
tai sitten rakennetaan uusi koulutalo. Ensimmäisen oman koulun rakennustyö aloitettiin toukokuussa 1947 seurakunnan vuokraamalle tontille Myllytien varteen, ja semmoisena erikoisuutena mainittakoon, että eversti Iivari Kauranen laati piirustukset ja valvoi sitten rakennustöitä, ja tuolla hän valvoo nyt meitä seinällä sitten. Ja työt tehtiin pääasiassa talkoilla, nauloja saatiin Ruotsista, nekin oli käytettyjä ja niin edelleen ja niin edelleen. No, vähitellen tämä Joutsan yhteiskoulun toiminta vakiintui ja oppilasmäärä kasvoi vuosi vuodelta. Minulla olisi tarkat oppilasmäärätkin, mutta en tässä tilanteessa lähde niitä teille luettelemaan. Ja joskus heinäkuussa kannatusyhdistys piti vuosikokouksen 1958 ja siellä sitten ensimmäisen kerran otettiin esille jopa uuden koulutalon rakentaminen. Ja sitten pohdittiin, ja siitäkin olisi paljon juttua, olisi ihan mielenkiintoista jossain tilanteessa niitäkin juttuja käydä läpi, ja toivottavasti Terkky jotain niistä asioista tuo esille. Eli minä lyhyesti totean, että tarkan pohdinnan jälkeen päätettiin rakentaa kokonaan uusi nykyaikainen koulurakennus, ja parhaaksi paikaksi todettiin tämä Koulumäen alue. Ja tämän koulun piirustukset laati arkkitehti Aarne Ehojoki, ja Aarne Ehojoki todella osasi piirustukset laatia. Tämä koulu on tällä hetkelläkin suurin piirtein samannäköinen kuin se hänen aikansaannoksessaan oli, ja koulu on toiminut todella hyvin näissä tiloissa. Rakennustyöt aloitettiin heinäkuussa 1960, ja koulu valmistui sitten vuoden kuluttua heinäkuussa. Ja sitten tämmöinen pieni asia mainittakoon, tai suuri asia, eli koulun kustannukset saatiin keräysten ja yleisötilaisuuksien tuottoon aika pitkälti. Esimerkiksi vuosikertomuksessa 1959-60 Antti Hossola kirjoittaa suurin piirtein seuraavalla tavalla. Talven kuluessa suoritettiin jälleen puutavaran keräys, joka edellisten talven keräysten lisäksi tuotti huomattavan määrän puutavaraa ja on ennen kaikkea osoituksena siitä, että koko seutokunta tuntee asian omakseen. Sitten siellä oli tällainen maininta, taisi olla seuraavan vuoden vuosikertomuksessa, jälleen opettajat ja oppilaat yhdessä panivat pystyyn tempauskiertueen, minusta se oli niin kaunis sana, että ajattelin, että otan sen tässä esiin, joka saavutti erinomaisen menestyksen ja tuotti runsaasti rahaa. On se rahasummakin mulla tiedossa, mutta en kerro teille sitä. Sitten samanaikaisesti tämän koulutalon rakentamisen kanssa anottiin sitten lukiolupaa 1960, mutta se lupa saatiin vasta kuitenkin sitten vuoden kuluttua, eli 1961. Siinäkin oli monia mutkia matkassa ennen kuin näin voitiin toimia. Eli koulu laajeni nyt sitten 8-luokkaiseksi yhteiskouluksi. Ja tämän koulutalon vihkiäiset pidettiin muuten 18. päivä helmikuuta 1962 tässä tilassa. Tilanmahtaus oli vaivannut sen entisen koulun aikana ja näytti siltä, että tilanahtaus ei vaivaa enää, vaan se oli ainoastaan toistaiseksi poissa. Tämä koulurakennus kävi hyvin nopeasti liian pieneksi meidän suurten ikäluokkien rynnistäessä oppikouluun todeteolla. Koulun oppilasmäärä oli esimerkiksi vuodesta 1960 vuoteen 1974 yli kaksinkertaistunut. Ensin oli suurin piirtein 300, sitten vuonna 1974 tarkalleen sanottuna 658. Ja koulu toimikin sitten lopussa eri paikoissa.
Koulun perustaja ja pitkäaikainen rehtori Antti Hossola jäi keväällä 1967 eläkkeelle ja uudeksi rehtoriksi valittiin Rauno Kivistö. Ja tuolloin koulun tilan ahtaus haittasi opiskelua. Rauno Kivistö kirjoitti esimerkiksi vuosikertomuksessa 1972-1973 tästä tilan ahtaudesta seuraavaa, ja se kuvaa hyvin tilannetta. Masentava vuodesta toiseen jatkunut opetuksen hajakeskitys lisääntyi edelleen. Koulua on jouduttu pitämään kaikkiaan 7 eri pisteessä, mikä ei mielestäni suinkaan johdu koulun nykyisen ylläpitäjän saamattomuudesta, vaan on kirjattava koulualalla huimasti lisääntyneen byrokratisoitumisen tiliin. Tämä muista koko ajan, että tämä oli yksityinen oppikoulu tuohon aikaan. Tilan ahtaus helpottui lukuvuoden 74-75 aikana. Silloin nimittäin saatiin käyttöön nämä peruskoulun yläasteen tilat. Ja kannatusyhdistyksen ylläpitämä yhteiskoulu liitettiin osaksi kunnan koululaitosta. Ja siitä ja kansakoulusta muodostettiin peruskoulu. Ja lukioluokista muodostettiin Joutsan lukio, joka tässä talossa jatkaa yhteiskoulun kunniakkaita perinteitä edelleen. Ja senpä vuoksi käsittelen tässä jatkossa lähinnä sitten vuoden 1974 jälkeisiä tapahtumia Joutsan lukion näkökulmasta. Eli tässä oli vain lukioluokat sitten sen jälkeen. Ensimmäiset 8 ylioppilasta valmistuivat keväällä 1964. Sen jälkeen ylioppilaita on sitten valmistunutkin tästä talosta pitkälti yli 2000. Ja meillä on väitelleitä tohtoreita tähän mennessä noin 40. Ja melkein kaikkien väitöskirjat on meillä sitten täällä koulussa nähtävänä. Ylioppilaskirjoitukset ovat sitten huomattavasti muuttuneet aikojen kuluessa, mutta ylioppilaslakin arvostus näyttää yhä edelleen säilyvän. Tässä Joutsan yhteiskoulussa ja myöhemmin Joutsan lukiossa oli vilkasta harrastustoimintaa alusta alkaen. Ja erityisesti sieltä vuosikertomuksista nousee urheilu- ja liikuntaharrastus esille. Se oli oppilaiden keskuudessa todella vilkasta. Koulun liikuntakerho oli hyvin voimakkaasti edistämässä liikuntaharrastusta ihan 2000-luvun alkupuolelle. Ja toivottavasti siellä vielä jatkossakin sitten. Minä en tässä nimiä lähde mainitsemaan, mutta ne on tuossa pitemmässä versiossa sitten nähtävänä. Urheilun lisäksi Joutsan yhteiskoulussa oli virinnyt vilkas kuoro- ja orkesteriharrastus jo 1960-luvun alussa. Puhalin orkesteria johti muuten Heimo Latva, jonka kanssa tuossa jossain vaiheessa jo keskustelimme aiheesta. Orkesteritoiminta jatkui sitten pitkälti 1970-luvulla. Sitten ihan tämmöinen pieni yksityiskohta. Teinikuntahan kuului osana yhteiskoulun toimintaa ja ainakin vuosikertomuksista voi päätellä, että teinikunnan toiminta oli aika aktiivista. Se osallistui erilaisiin toimintoihin. Tulee tässä tämmöinen yksi pieni asia. 1970-luvun alussa esimerkiksi historian lehtori Paavo Valkonen, josta tuli myöhemmin rehtori, oli teinikunnan kuraattorina ja silloin nämä yhteiskunnan radikalisoitumisen aallot tulivat myös tänne Joutsaan ja alettiin keskustella muustakin kuin tavallisista teinikunnan asioista. Kouluneuvosto tuli 1973 ja se oli todella aktiivista toimintaa silloin alussa. Mulla nuo pöytäkirjat tuolla on ja siellä kokousta pidettiin kokousten jälkeen ja vielä pidettiin lisää kokouksiakin. Ja
Ja pikkuhiljaa sitten, kun pöytäkirjoja selasin, niin huomasin, että entistä harvemmin niitä kokouksia pidettiin. Ja sehän hiipui sitten 1980-luvun alussa jo aika vähäiseksi toiminnaksi. Ja kouluneuvoston tilalle tulikin sitten oppilaskunta uuden koululainsäädännön myötä 1985. Ja oppilaskunnan toiminnasta sitten kerrotaan kaikenlaista. Ja siinä oli vilkkaita vaiheita ja vähemmän vilkkaita vaiheita. Liikenneskasvatuskurssi on meillä ollut jo pitkään ja tulee olemaan. Sanomalehtikurssi oli paikallislehden kanssa yhteisenä kurssina. Maastokurssi on sitten ollut ja niin edelleen ja niin edelleen. Sitten tietotekniset valmiudet mahdollistavat myös erilaiset verkkokurssit osana opiskelijan opiskeluohjelmaa. Ja tämä on sitä, mitä tänä päivänä tullaan korostamaan. Ehkä suurin muutos lukiolaisten kannalta oli kuitenkin kurssimuotoisen lukion jaksotuksen toteutuminen 1980-luvulla. 1990-luvun alussa alkoi julkisuudessa esiintyä yhä hälyttävämpiä tietoja valtion ja kuntien taloustilanteesta. Ja tässä Rauno Kiviston tekstiä pikkusen lainaa vuodelta 1990. Valitettavasti näyttää siltä, että säästötoimet tulevat lukiossa iskemään arimpaan mahdolliseen paikkaan tuntikehykseen. Koulutyön suunnittelun kannalta tämä on varsin kiusallista. Ja niinhän siinä sitten kävikin. Ei pelkästään lukion, vaan kaikkien muidenkin koulujen osalta. 1990-luvun puolivälin jälkeen valtion ja kuntien tilanne alkoi helpottaa ja uuden opetussuunnitelman käyttöönoton myötä alettiin pohtia luokattoman lukion siirtymistä koko valtakunnasta. Samoin myös täällä Joutsassa tämä toteutettiin sitten siihen aikaan. Sitähän on hiottu sitten koko ajan ja näyttää siltä, että ollaan pikkuhiljaa tultu sitten meilläkin siihen, että ihan täydellistä luokattomuutta ei enää ole, vaan hyvin pitkälti ollaan samoissa opetusryhmissä tänä päivänä. Rehtori Rauno Kivistö jäi eläkkeelle 1999 varsinaisesti ja Rauno Kivistö oli kunniakkaasti johtanut Joutsan yhteiskoulua vuodesta 1967 lähtien. Ja hänen aikanaan yksityisestä kannatusyhdistyksen ylläpitämästä koulusta oli tullut osa Joutsan kunnan koululaitosta. Eli melko mahtava elämäntyö tältä osin. Lukion rehtorin tehtäviä hoiti sitten vuodesta 1998 Paavo Valkonen aina vuoden 2003 alkuun saakka. Ja silloin lukion osalta arviointi oli sellainen asia, jota korostettiin ja korostetaan tänä päivänäkin eri yhteyksissä. Ympäröivään yhteiskuntaan pidettiin yhteyksiä ja pidetään yhä edelleen, oli toki niitä aikaisemminkin pidetty. Ja vuodesta 2003 sitten allekirjoittanut on jatkanut Joutsan lukion rehtorin tehtävissä. En lähde sitten allekirjoittaneen aikaansaannoksia vielä tässä luettelemaan. Luetelkoon ne joku myöhemmin sitten. Koulu on osallistunut erilaisiin tapahtumiin, ollut järjestämässä niitä. Nykyään Joutsan lukio on mukana erilaisissa hankkeissa, projekteissa. Haluaisin mainita yhden projektin, joka on semmoinen vähän pitempiaikainen projekti. Ja se on lukion ja Keski-Suomen ympäristökeskuksen yhteistyönä toteutettu Pekkasen Soramontun maisemointihanke. Se on tuommoinen tyypillinen ympäristöhanke. Ja se tavallaan meidän hallussa jatkuu se projekti yhä edelleen. Kansainvälisyys on tietenkin osa koulun toimintaa ollut jo pitkään, ihan silloin yhteiskouluajoista lähtien. Tehtiin matkoja sinne ja tänne ja Comenius ja Socrates-projektit ovat meille tulleet tutuksi. Joutsan lukiossa on opiskeltu myös automaattista tietojen käsittelyä ihan sieltä alkuvaiheesta lähtien. Vuonna 1973 lehtori Veli Töyrylän toimesta
Ja ensimmäinen tietokone tähän laitokseen hankittiin tammikuussa 1980, ja sen jälkeen tietokonekanta on pidetty jatkuvasti ajan tasalla. Tässä yhteydessä en malta olla mainitsematta, että Joutsan kunta on tukenut tätä toimintaa voimakkaasti. Esimerkiksi kunta on antanut opiskelijoiden käyttöön nämä kannettavat tietokoneet, joista kunnanjohtaja tuossa mainitsi jo. Se on merkittävä teko kunnan puolesta. Sitten vielä yhden nimen haluan mainita tässä. Meillä on kotisivut olleet jo pitkään, ja Joutsan lukion kotisivut on sellainen tietopaketti, että sieltä löytyy kyllä tietoa ihan koulun alkuajoista lähtien. Ja lehtori Keijo Kurki sitä pitää ihan ajan tasalla. Valitettavasti tätä puhetta et saanut tänne vielä laitettua ennen tämän puheen pitämistä, mutta kyllä nämä puheet ja kaikki sinne tulee ihan varmasti. Valveutuneet kuntalaiset, Joutsan kunta, opettajat, koulun henkilökunta on mahdollistanut Joutsan yhteiskoulun, myöhemmin Joutsan lukion menestyksellisen toiminnan kautta vuosikymmenien. Lukiotoimintien keskittäminen suuriin yksiköihin näyttää tällä hetkellä olevan vallitseva suunta maassamme, joten todennäköisesti Joutsan kuntakin joutuu lähiaikoina miettimään tämän oman lukion tulevaisuutta joko itsenäisenä yksikkönä tai osana suurempaa kokonaisuutta. Aika näyttää sen. En lähde niin pitkälle spekuloimaan tässä asiassa. Tässä tämä historiikki. Kunnanhallituksen puheenjohtaja, kunnallisneuvos Terttu Henkinen. Tämän jälkeen salissa raikaa yhteislaulu Keski-Suomen kotiseutulaulu, jonka säestää Markus Tuominen. Arvoisa kansanedustaja, rehtori, hyvät juhlavieraat. Joutsan yhteiskoulu, myöhemmin lukio, on meille rakas oppilaitos. Se on sitä kaikille meille täällä koulunsa käyneille, mutta myös koko seutukunnalle. Oman oppikoulun saanti vuonna 1946 ja puitteiden luominen toiminnalle on ollut pienelle ja vähävaraiselle alueelle todellinen voimannäyttö. Sivistystahtoa ja sitä kautta uskoa paremmasta huomisesta oli runsaasti. Erityisen raju ponnistus toimintaa ylläpitäneille kannatusyhdistykselle oli uuden koulutalon rakentaminen. Rehtorin tuossa vähän haastaessa voin kertoa, että vaihtoehtoisia paikkoja sille koulutalolle oli tämä ja sitten tuo Karimäki, jonka välillä lähinnä tämä kisa käytiin. Entisten oppilaiden puolesta muistaa syvällä kunnioituksella ja lämmöllä koulun perustajaa, rehtori Antti Hossolaa, joka on tuo vasempi muotokuva, ja ensimmäisen koulutalon rakentamisesta vastannutta eversti Iivari Kaurasta ja koulun taloutta hoitanutta pankinjohtaja Armas Pekkosta, jotka kaikki myös ovat toimineet opettajina tässä koulussa. Pyydänkin Heimo Latvaa ottamaan esille tuolta flyygelin takaa pankinjohtaja Pekkosen muotokuvan, jonka tänään liitämme koulun kokoelmiin. Voitaisiin vaikka aplodit antaa. Nämä kaikki kolme
muotokuvaa ovat taiteilija Lapintien maalaamia ja muodostavat ehyen sarjan. Ja näin ollen toteutamme ja oikeutta ja annamme kunniaa ja arvostusta niille, joille se kuuluu. Tämä sama sitoutuneisuus, kiitos Heimolle, ja kehittämistahto leimasi koko opettajakuntaa, aivan niin kuin tuossa kerrottiin, tuossa historiikissa. No tänään täällä on paikalla alkutaipaleen opettajia, ainakin Heimo Latva ja Lasse Rönkä. Anna Salokoskea kyllä ajattelin, mutta ei ole paikalla. No oma oppikoulutieni alkoi 1957 Myllytien vanhasta puukoulusta ja jatkui sitten vuonna 1961 tässä talossa. Tuolla Myllytiellä on sen opin puuna se suuri tammi nykyään siinä terveyskeskuksen parkkipaikan päässä. Ja se on rehtori Hossolan siihen istuttama ja se on minun käsityksen mukaan aivan täältä yhteiskoulun alkuvaiheista. Ja suuri huoli on vähän siitä, ettei se tule vaan koskaan kaadetuksi, mutta haluan sen myöskin tässä mainita. No tämä uuden koulun odotus ja riemu sen saamisesta oli tässä talossa lähes käsin kosketeltavaa. Uusia tiloja arvostettiin, eikä koulutiloja tai omaisuutta turmeltu, vaikka oppilasmäärä oli tuolla muuttosyksynä hieman yli 500 keskikouluoppilaat mukaan lukien, tai lukiohan alkoikin silloin. Yhteiseksi tämä asia teki se, että usean vuoden jatkunut varainhankinta oli koskettanut lähes jokaista tavalla tai toisella. Läpi toimialueen järjestetyt tempaukset, joista Seppo Degerman jo tuossa, emme ole tsekanneet niitä puheita, mainitsi olivat siis näkyvä tapa hankkia rahaa koululle. Luulisin, että osa näistä jäisi tänä päivänä tekemättä. Opettajien tanssiesitys, se oli Charleston. Muistan puvutkin, vihreät silkkipuvut. Ja myös itse olin tämmössä neljän tytön lauluryhmässä. Muistan vielä laulutkin, joita laulettiin tällä kiertueella. Sekä sitten paikallisten lahjoittajien tuotteiden huutokauppa, ne on todella säilyneet mielessä näihin päiviin. Ja olen monasti toivonutkin, että joku vielä, joka muistaa ne kaikki, niin laittaisi asiat ylös. Ne varmasti vetää niin kuin suorituksena tai etsii vertaansa suorituksina. Myöskin konkreettisena muistona tästä ensimmäisen koulutalon alusta on se hopea, se taulu, missä hopealaatalle on kaiverrettu kaikkien niiden nimet, jotka ostivat silloin pulpetin tähän koulutaloon. Pulpetti on suhteessa oli ainakin yhtä arvokas kuin mitä se on tänä päivänä. Ja muistan kyllä sen, että kyllä se melkein kiristystäkin osin muistutti jo se touhu, koska pulpetteja tarvittiin ja rahaa oli vähän, mutta isät olivat sitten anteliaita ja äidit ja myöskin muut, jotka halusivat koulua tukea. No lukio-opetuksen alkaminen sitten samana vuonna eli 1961 se oli suuri lahja tämän seudun nuorisolle. Mikkeliin tai Sysmään pääosin jakautunut, mutta osin myös Jyväskylään jakautuneen tai osin myös Jyväskylään muuttaneiden opiskelijo tai muuttamisen sijasta me saatiin sitten valkolakki omasta koulusta.
koulusta ja tosiaan ensimmäisenä keväänä kirjoitti 6, syksyllä 2 ja sitten seuraavana vuonna 20. Itse kuulun tähän toiseen ylioppilasikäluokkaan tai vuosikertaan. Tie yliopistoon aukeni aivan mukavasti täällä kirjoittaneille, vaikka jonkun verran katson, että olimme harjoituskappaleita, mutta se itse lasken, että on ylioppilas numero 22 tästä koulusta ja minä, se johtuu se 22 aakkosjärjestyksestä, koska sukunimeni oli silloin Salonen ja olin siellä loppupuolella siinä aakkoslistassa. Joutsan lukio on selvinnyt hyvin tehtävästään ja tulokset kestää varmasti vertailun monilla mittareilla. Täällä on erinomaisia täysosumasuorituksia ja tohtoritutkintoja tuossa jo mainittiinkin, tai väitöskirjoja. Eli minusta kaikkinensa koulu- ja opettajakunta ansaitsee reilun tunnustuksen työstään. Täällä on tietysti tämän päivän opettajia paikalla. Uskon kuitenkin, että vielä löydämme uuden vaihteen näiden uudistuneiden tilojen ja tekniikan myötä. Eli hienot koulutilat, kannettavat tietokoneet ja korkeatasoiset opetusvälineet tulevat varmasti olemaan syitä hakeutua opiskelijaksi Joutsan lukioon tulevaisuudessakin, silloin kun taistelu opiskelijoista kovenee. Lukio on suuren opiskelijajoukon työpaikka ja tämä auditorio, jossa nyt olemme, on kunnan paras julkinen tila. Siksi ei ole lainkaan yhdentekevää, miltä se näyttää. Samalla kun kiitän kaikkia vihkiäisjuhlaa valmistelleita ja niissä esiintyneitä, kiitän myös teitä kaikkia yhteisöjä ja yksityisiä, jotka olette halunneet kartuttaa lukion taidehankintojen kassaa. Haluan omasta puolestani heittää tähän kassaan myös lisämahdollisuuden omasta 60-vuotisjuhlarahastostani. Olen siirtänyt 1 500 euron summan toivomuksena reliefin hankkiminen tuohon porras päätyseinälle. Olen nuoresta asti kaivannut siihen taidetta tuohon suureen ja hienoon tilaan ja toivon, että voin olla yhdessä yhtenä valitsijana mukana hakemassa sitten siihen sopivaa teosta yhdessä kunnan ja koulun edustajien kanssa. Ja kun tiedän, että tuo remontin tehnyt rakennusliike on myöskin tullut samanlaisella summalla mukaan, niin oletamme, että siihen ehkä jonkunlainen taide sitten saataneen ja muut myöskin. Mä toivotan näillä muutamalla mietteellä Joutsan lukiolle ja sen opiskelijoille mitä parhaita tulevaisuutta. Kiitoksia. Oh.
koulun ovet auki ja vapaasti tutustua tiloihimme kahvittelun jälkeen esimerkiksi. Ja käykö Keijo sillä tavalla, että lehtori Keijo Kurki täällä opastaa sitten väkeä sinne ja tänne, ja on täällä muitakin meidän lehtoreita, jotka ovat paikalla.